No niin, tässä vähän retkivarusteita testaillaan. Tämä on tämä Expedin Armet Lite 5M retkipatia. Ilmatäytteinen. Patia. Siellä on tässä pussukassa paikkausvehkeet. Siinä on pumppu. Siinä pumpataan ilmaa tänne. Siinä. Tässä on tämä venttiili. Ei muuta kuin tuosta pistetään noin paikalleen. No niin, ja nyt on patjaa täynnä ilmaa. Otan tuolta irti tämä pumppuosa ja se jää sinne 2 tonnin venttiili. Sieltä tulee ilmat pois ennen kuin tästä painaa. Otan tuosta korkki kiinni ja siinä valmis.